Te olette perseestä, että apua nyt loppuu, kun mä tuun lavalle ihan uutista. Ei ole mennyt näin. Että ymmärrätte, me ollaan laivalla ja sehän on, laiva on omalaatuinen paikka. Tää on tää... Joo, niin laiva on laiva sinä. Joo, äly, mikä on kamala asia tuhlettavaksi. Herran Jumala, kun hänkin. Mistä päin sä oot tullut? Helsingistä. Imatralta. Himangalta. Just, ihanaa. Oisit jäänyt. Saa osallistua. Tää ei ole keskustelutilaisuus. Että on täällä jostain, eikö tää on, mikä siinä on, että ihmisen evoluutiossa tapahtuu, kun menee laivalle, niin se pieni, otetaanpa taaksepäin pikkuhetki. Ja mennään tällä fiiliksellä. Ja sehän alkaa jo terminaalissa. Se vertailu, se alkaa jo siinä kohtaa, kun jengi rupeaa vertailemaan passikuvia. Siis kuka on mukaan onnistunut passikuvissa? Ei kukaan. Kaikki näyttää passia, kaikki ne... Vittu, että näytät idiootilta. Mä oon miettinyt, mistä johtuu, mutta sehän on se, että kun sä menet passikuvaan ja siellä sanotaan, että ole aito, niin jokainen meistä on se... Lopulta näyttää niinku jotenkin, en mä tiedä, siis näyttää siltä niinku olisi joku niinku... kuka mä nyt sanoisin, vaikka joku niinku Heikki Paasonen Speedissä silleen. Ja sehän on, ja siis ajatelkaa, suomen kielessä on sanonta, ihminen on aidoimmillaan orgasmin hetkellä. En mä tiedä perkele, jos mun passikuva näyttää tältä silleen, Kyllä olen vetänyt käteen peilin edessä ihan voin sanoa suoraan, että... Tai ihana nähdä miehiä, jotka silleen, meidän mies, tiedän fiiliksen. Olen myös. Jokainen on kokeillut sitä, se on pakko silleen niin kuin kerran, miltä mä näytän. Ja nyt oli just valokuvan, helvetin hyvä tilanne. Otan nyt toinen vielä, kevätmies 2016 täällä ollaan. Joo, siis se on vaan. Ja siis, kyllähän laivat on, tottahan se, että laivollahan tapahtuu senkin, että miten miehet esimerkiksi käyttäytyy terminaalissa. Kattokaa naiset seuraavan kerran, miten äijillä, varsinkin sinkku-ukoilla, rupeaa katse menemään silleen. Jo terminaalisen panisin, en oo varma, saattelin panna, en oo varma. Ja loppuun se samat jätkät on silleen, panisin. Ja myöhemmin vielä, kun edes edes kitkaa. Ja peili. Tekisin uudemman sinuvan. Sitten se on uskomatonta, kun näillä laivoilla jokainen mies löytää jomen vaan, minne sä oot menossa. Et tule tänne kertomaan, kerrot Sjöbin synttäreille on menossa. Okei. Missä päin Helsinkiähän pitää ne, et sulla on... Hyvää uintia! Hyvän kelin valitsit. Ei voi olla, että jää kantaa. Himas olla! Siellä on varmaan 6 pilkkiäkin sille vittu, nyt pystyy jo menemään. Että sä nyt jumalauta 3 sentin jäinen kyllä pystyy vittu kestään. Siellä on yksi lintu, minäkin menen sinne. Mutta siis, ei mutta se vaan on niin, katsokaa tänä iltana naiset, kun jokainen suomalainen mies löytää sisältään tanssia näillä laivoilla. Sen rytmin. Suomalaisilla miehillä on 2 tanssityyliä. Toinen on tää niin sanottu alkuillan tanssityyli, joka menee näin. Sitten siihen liittyy se katse, älä saatana tuijota mua. Mä pidän hauskaa nyt.
Tai sitten on tää loppuillan tanssityyli tää. Pillua. Pillua. Se on huikeeta, kuitenkin se vaan menee. Naisilla on enemmän kokemaan se. Kyllä Suomi on rytmien maa, ei sille paha mitään. Jos ajattelee, että jos mikä on Suomen tämmönen, niin jos Brasiliassa on samba-karnevaalit. Siellä on siis kuitenkin, siellä on kulkue semmoinen, joka menee sen mä en muuten sais tehdä tätä liikettä enää. Ei oikeesti, mä huomasin, musta on tullut keski-ikäinen mies. Perkele, on tullut vanha mies. Todistan sitä, että mä katsoin tämmöisen amerikkalaisen taiteilijan kuin Nicki Minaj. Hieno artisti. Hänen teostaan Anaconda. Ja ei seissy. Että se koko video perustuu semmoseen, se tekee silleen se meni sen. Siis tverkkaa, mä en tiedä mitä se on, tiedätkö tverkkauksen, tiedätkö sä tverkkauksestakaan? Tiedät, no niin hyvä, alright, mä niin kun näyttää se sitten, ei se mene noin, kun siis tälleen näin, no niin nyt näytä uudestaan. No olihan toi nyt paljon parempi tolleen. Noin, no nyt, Ani, eli tonne päin. Kiitos, kiitos, noin paljon parempi. Joka tapauksessa video perustuu just tommoseen, siis niinku, jos mä teen tän, tää niinku keski-ikäinen mies usealla silleen, viimeisiä tippoja yrittää heruttaa ja silleen. Kauas kaaret karkaavat. Mut se on, mut se perustui siihen, mä katsoin sitä, että voi toinen, ei tunnu missään. Ja se huomasi, että pää meni kuitenkin näin silleen, että ois voinut katsoa ilman, että pää liikkuu, mutta oli silleen. Ja se mikä siinä on järjetöntä, että sillä videolla on 600 miljoonaa katsojaa. Ja se tekee vielä näin siinä samassa. Siis se on lähimpänä masturbaatio. Huomasit, mä en pyytänyt sua tekemään tätä. Siis niin kun, se on lähimpänä masturbaatio, mitä voi olla. Tämmönen video. Anaconda, konda. Anaconda, konda. Anaconda, konda. 600 miljoonaa katsojaa. Jos mies teki saman videon. Se on 200 katsoksia, se Anaconda, konda. Anaconda, konda. Puolet Forssasta. Ihan varmasti. Jos on joku Korsosta, ei ole varaa nauraa. Ja, siis niin ja se, että naiset saa tehdä tommoista. Mimmeillähän on tää, että ne on niinku ihan sama mikä ikäinen, ne voi vielä se Anaconda, konda. Vaikka, siis tääkin, että on nimitys naisille, jotka on 4-5, on puumia. Vittu puuma, se saa tehdä näin. Mikä on muuten naisella se ikä, kun tulee se fiilis, että leopardikuvio pukee mua? Mikä on sen ikä, kun tulee se, että jumalauta, leopardi on hyvä. Leopardi leggingsit peittää myös alapömpön. Ei mitään hätää. Ja ei muuta kuin Anaconda, konda. Anaconda, konda. Ei niin notkeesti, mutta kuitenkin. Ja sitten on niin absurdia, että jos nainen on vähän vanhempi, niin sillekin on nimitys. Joo, se on kuulemma lumileopardi. Se voi vetää silleen Anaconda, konda. Anaconda, konda. Ja sitten jos se on vielä vanhempi, niin sillä on nimi Hopeakettu. Ja se on Anaconda, konda. Ei muuta kuin tiukat, paksut villasukat jalkaan ja Anaconda, konda. Ja se hyväksytään. Jumalauta, miehillä se nimitys on pervompi ja Alzheimer-tautipotilas. Siis tässä on ero. Miehet on kuopassa tässä asiassa.
Ei miehiä, siis keski-ikäinen mies, meitä pidetään silleen, että sillä mä sanon, että ei voi tehdä tämmöstä näin, että niinku liikkuu näin, kun se on heti, että hyi vittu, mene pois, älä. Aikasi on mennyt. Tän ikäinen ukko ehdottaa, että rupeapa harrastaa skeittausta, niin jengi mene pois ihan oikeesti. Tai just jollekin sanoa, että lähdenpä samba-festareille, niin älä perkele mene. Et sinä saa liikkua enää tästä. Sinun liikkeet on tässä, se on tämmöiset näin. Tämä on hyväksyttäväksi. Askel, hyppy, askel, hyppy. Ja Suomellahan on vastaava tapahtuma kuin Rion samba-karnevaalit. Jumalauta Pispalan sottiisi. Ja se on erottinen paikka. Sielläkin on tanssikulkuheita. Siellä mennään, sieltä saapuu Sirkka. Sirkka on pukeutunut Askaisten alueen kansallispukuun. Askaisten alueen kansallispuku on siitä seksikäs, että siinä välillä nilkkakin vilahtaa. Ihan oikeesti. Ja sitten tää hei, nyt naiset ihan tiedoksi. Aina puhutaan, että keski-ikäinen mies on 50, niin on pervoja, ne on perkele. Pornoa ajattelee. Ei ajattele. Voin sanoa suoraan, jos tuohon laitettaisiin 90% ton ikäistä miehistä, jos siellä laitetaan vierekkäin joku pornolehti tai Bilteman kuvasto, niin vittu se Bilteman kuvasto valitaan. Niin se ei pyöri pornokaupoissa miehiä, tän ikäisiä ukkoja sille hipeilemässä mitään dildoja. Ei! Ne pyörii Bauhausissa, kodin terrassa, Biltemassa tai vittu Motonetissä. Hioma silittelemässä hylsysarjoja saatavani. Tämä on minun. Tuo ei sano vastaan. Vai minä pääsen vääntämään tuota? Ai perkele, mikäs mirkeli, minä ostan sen. En tee sillä mitään, mutta saan leikkiä. Pääsee taantumaan saatana pieneksi lapseksi ja olemaan ihan innoissaan. Ja siellä käy taas pieni tämmönen anaconda. Niin se vaan on. Naiset, antakaa miehille aikaa mennä piltemaan. Ihan oikeesti. Se on tärkeetä. Koska, mutta siinä se ero tulee. Näin sitä ei hyväksytä tärkeäisen miehen tekevän mitään. Mutta sitten, ikärasismi on olemassa. Kun muuttuu 70-vuotiaaksi, ai vittu kun kaikki on hyväksyttyä. Voi kattoo pornoa huoletta. Kaikki vaan sille, että setää muistelee. Se muistelee, anna sen kattoo nyt, hyvä ihme. Rupee harrastamaan lumilautailu, niin vittu TV2 tekee sitä ohjelmaa. Hän on sympaattinen, uskalias yrittäjä vieläkin. Ja mä veikkaan, että se liittyy siihen samaan asiaan, kun paupuillahan on tää, että kun vauvat kävelee vaipoissa, niin niillä on semmonen sympaattinen kävelytyyli silleen, että lantio heiluu, no voi kun on sudossa. Se on sama asia, kun ukonen jysäyttää tenat päälle, niin se on niin kuin, no nyt ne on sympaattinen, niin se on mitään vaaraa. Ne ei enää pysty tanssimaan paniisin. Ei ole tenat päällä ja silleen kaukaa katsovat. Joskus minullakin onkin elämä. Mutta siis niin kuin... Mä tiedän tästä vaippahommasta jonkun verran. Mulla on tällä hetkellä semmoinen lapsi, jolla mä... Tai perkele nyt tuolla nää pakkasen, kun on sanottava. Kun se 7 kerrosta laittaa sille päälle. Ja sit tulee se viimeinen kerros ja sen saa päälle. Ja sit se... hanskojen laitto, missä sanotaan, missä on peukun koti. Missä on peukun koti. Ja sit saa sen täräytettyä sille. Ja sitten toisen hanska samalla lailla. Sitten ollaan lähdössä ulos ja se vauva tekee näin. Käkkä! Ai vittu, että loppuu sympatia siinä hetkellä. Otetaan peukku pois kodista.
tää on. Mut se mun on sanottava, että yksi mistä asiasta olen onnellinen nyt kun on joululoma, niin on se myös, että Suomen hallitus on ollut vapaalla. Meidän kolmikko, meidän supertriomme, joka, siis sehän on porukka, mikä on semmonen, kun ne saapuu aina 300 lavalle. Ekana tulee tää kaveri, jolle ei liiku kädet ollenkaan, kun se kävelee. Sitten se on semmoinen, se on niinku häpeä koko ajan. Ja Alessi Vilen Juha. Ei oo taaskaan mitään hyvää sanottavaa. Sitten seuraavana yleensä saapuu paikalle tää kaveri, joka näyttää siltä, niin kuin se olisi kuntosalilla, on semmoinen niin kuin kuminauha vedetty suoraan lantiosta seinään. Köyhät kyykkyy. 90% tai 10%, vittu sama se. Ja viimeisenä saapuu sitten tää koko kansan kaveri, se sympaattinen kaveri, joka näyttää siltä niin kuin tikkari olisi vienyt siltä just ja se on... Sitten se on se kävelytyyli, se jalkavippi silleen menee tonne. Ja siinä ne on vierekkäin. Se on se varmaan se basisti siinä porukassa. Ja tää yksi on kosketinsoittaja, joka näyttää siltä kuin chilit työnnetty nenän. Sitten on tää herra rumpali, soitetaan ihan mitä vaan. Se on niinku se nopeasti kyhätty ihan paska bilepälli, tiedättekö siinä? Se on niinku trio perskeko. Ja se tulee ihan siitä, että on perussuomalaiset keskustajakokemus, perskeko. Ja se on huikeeta, kun se tässä soitetaan ihan mitä vaan. Meidän omaa musiikkia. Tää yksi on silleen, hei, me voitais soittaa välillä bluesia tai jatsia. Tää yksi on minä en neekerimusiikkia soita. Ja niin kun... Sehän on, kuten meidän pääministerihan on siitä jännä, kun hän on siis lestadiolainen, ei siinä mitään, olkoon lestadiolainen. Mutta se mikä on hupaisaa, hän on sanonut, että hän on liberaali lestadiolainen. Ei silleen niin kuin vähän vapaampi. Ei silleen ihan hullu lestadiolainen, vaan vapaampi. Mitä tarkoittaa liberaali lestadiolainen? Ihan oikeesti, onko se semmonen, että sillä on kortsu kädessä ja sängyssä ja katsoo televisiosta vaan kakkoskanavaa niinku ihan ettei sille ihan hulluksi heittää. Ja siis se on huikee, mutta se mikä mun mielestä oli hupaisinta tässä syksyllä, niin kun oli nämä suuret sote-neuvottelut, paras otsikko mitä oli koko otsikoissa siinä aikana oli se, että Sipilä pani kokoomuksen seinään vasten. Niin onks kokoomus ollut silleen... Okei, anna tulla, eikä siinä se pakkokaa se on nyt sitten. Juha on ollut silleen, no jonkun, tämä on tehtävä. Tässä mennään nyt vaan, ei. Jaa, Ben Zyskowiczkin on paikalla, ei mitään. Ei Janitta Korhola on juossut paikalle, minä myös, ehdin junaan, ehdin Brysselin koneeseen, anna tulla. Ei, mutta siis se on jännä. Hei, ihan tällä loppuun on sanottava se, että on pitkästä aikaa mukava olla tälleen näin, niin kuin, on muuten sanottava se, että mä olen tietyllä tavalla onnellinen, että joulu on ohi. Ihan senkin takia, että hei, jos joku asia joulussa on jännää, niin on vittu joulurullat. Se, että mennään jonnekin Tornion rajalle mieltä osoittamaan ja näin, niin kuin, että älkää tulko tänne, on perseestä mun mielestä. Mut se, että jos ne haluaa oikein tehokas siellä olla, niin veisi sinne suomalaiset jouluruuat. Ai jumalauta, tervetuloa Suomeen. Mikäs meillä on? Joo, meillä on sian perse on meidän suuri.
Ai niin, voi perkele. Eipä siinä kaikki. Meillä on myös toinen herkku. Lipeä kala, ihan vitu hyvä. Helvetin hyvä ruoka. Ja sitten on rosomi saatana hyvä. Perkele hyvä. Sitten on lanttulaatikko, porkkanalaatikko, imelletty perunalaatikko. Se on muuten jännä, että miksi jouluruokia syödään vain kerran vuodessa. Koska ne on paskaa, siksi niitä vaan syödään. Ihan oikeesti. Siis mä ymmärrän sen, että ennen vanhaan oli se, että ei ollut muuta, kun oli se possu, mikä kasvatettiin, oli peruna, porkkana ja lanttu. Ja niistä tehtiin juhlaruokaa. Mut nykyaikana, voi perkele. Menet mihin tahansa Prismaan, niin siellä on pikkusen valikoimaa. Ja mitä tekee suomalainen? Ei kun minä otan peruna tai porkkanalaatikkoon, se on helvetin hyvä. Rosollin vielä tuosta nappaan mukaan, niin vittu nyt on joulu. Ei haise joululle, jos ei sianperiset tuoksu, niin nyt on ihan ok. Tää on näitä traditioita, että ilman niitä ei tule. Ne on traditio, näin on aina tehty, näin vaan aina käy. Vittu noitiakin poltettiin tiettyyn rajaan asti, tajuttiin, että ei se ollut järkevää. Vertasin just jouluruokia noitien polttoon, vittu ihan sama. Mutta siis, joka tapauksessa, ihan tähän loppuun on semmoisen vielä, että mukava esittyä näin joulun jälkeen ihmisille, eikä pikkujouluihmisille. Ja esitänkin tähän loppuun suomalaiset pikkujoulut, miten ne menee esiintyjän kannalta. Ja ne menee näin. Jos ajatellaan, että ihmisen evoluutio, se on 2 kirjaimen heitto. Tiedän näitä nuoria miehiä, jotka se täysin uusi sana. No nuorten äijien porukka, 2 uutta sanaa. Mutta jos ajatellaan, että ihmisen evoluutio on kestänyt 600 miljoonaa vuotta. 600 miljoonaa vuotta sitten me oltiin pelkkä solu. Mutta nyt tulee. Mä esitän teille solun saman tien. Mä en tiedä miten solu ääntelee, mutta te jotka ette näe, niin kuunnelkaa. Sitten se soluoroon jakautuva, tää on helvetin vaikea esittää. Voisin mennä Kuopion tanssia soihin sitten. Jorma Huotinen on silleen, ei huono. Sitten on sun 4 raajalle. Sitten on sun 2 raajalle. Näitä 4 raajassa on vituttanut, että mistä toi keksit on. Sitten kehittynyt vähän enemmän. Tässä vaiheessa Teuvo Hakkarainen on kattonut viestiä, että vittu nyt menee vauhilla. Meidän sahallakaan ei mene tuolla. Sitten kehitetty vähän enemmän. Tässä vaiheessa savolaiset on tehnyt silleen, että mulla ei näitä mukaan kohon ollenkaan. Me tullaan kiertotietä, nähdään jos nähdään. Sitten kehitetty vähän enemmän. Tässä on Pohjanmaa. Vähän enemmän. Tässä on Forssa, vähän enemmän. Vantaa meni jo, vähän enemmän. Ja lopulta oltu tässä tilanteessa, missä ollaan. En sano täydellisiä, mutta 600 miljoonaa vuotta. Unohdin, tässä oli muuten yhdessä vaiheessa myös niin sanotut poikkeukselliset lenkit, jotka olisi lenkkaa. Turku on oikeesti kiva paikka asua. Kyllä mä sanon, että se on. 600 miljoonaa vuotta. Suomalaisissa pikkujouluissa 2,5 tuntia. Niin sama matka taaksepäin.